Hyvää iltapäivää. Jatketaan sitten päivän viimeiseen osuuteen. Tässä on tarkoitus, että mä puhun tästä meidän sosiaalityön tulevaisuusselvityksestä ja sitten sen jälkeen olisi vähän ryhmätöitä niin kuin tämän sosiaalityön kehittämiseen liittyen sitten. Ja mulla menee ehkä noin puolisen tuntia tähän esityksen läpikäymiseen ja saa keskeyttää, kysyä ja väittää vastaan niin kuin aina. Meillä on tämä on teille tuttu juttu, mutta me on niin kuin tätä aikuisten parissa tehtävän sosiaalityön tulevaisuusselvitystä tehty viime lokakuusta alkaen. Ja taustallahan tässä on se, että viime kesäkuussa oli toi ministeri Saarikon tämmöinen sosiaalityön pyöreä pöytä ja siellä nousi kaksi semmoista isoa ehdotusta esille. Toinen oli se, että sosiaalityölle täytyy työn kehittämiseksi täytyy perustaa iso kansallinen ohjelma, ja toinen oli, että nimetään selvityshenkilöt selvittämään asiaa ja ehkä jollain tavalla pohjustamaan sitä ohjelmaa, että nämä on, ainakin tämä selvityshenkilöosuus on toteutunut, ja toivotaan, että se ohjelmakin sitten sinne saadaan. Ja tässä on mun lisäksi ollut toi Anna Metteri Tampereen yliopistosta ja Minna Strömberg-Jakka Turun yliopistossa tekemässä. Ja meillä on aikalla loppuvaiheet käsillä, että meillä ensi viikolla menee työ taittoon, että voidaan puhua jo melkein valmiista työstä. Meillä on ollut 5 kuukautta aikaa tätä tehdä. Meillä on tästä mukana tämmöinen laaja taustaryhmä sitten. Meillä oli joulukuussa iso seminaari, työseminaari, josta saatiin hyviä aineksia tähän. Ja lisäksi me on hyödynnetty näitä kansallisia isoja ohjelmia, niin kuin osallistavan sosiaaliturvan kokeilua ja sitten isososia ja prososia. Että meillä on ollut yhteistyötä paljon ja ollaan vaihdettu aineistoja. Ja näin, että on ollut hirveän hyödyllistä ja hedelmällistä työtä, että samalla kun me on käyty erilaisissa tilaisuuksissa tästä, tai esittelemässä näitä alustavia tuloksia, niin me on samalla saatu sit aineistoa tätä varten. Ja tehtävästä ei sen enempää, kun meidän pitää yleiselläkin tasolla selvittää, mihin tällä sosiaalityöllä pyritään. Ja meidän pitää tunnistaa erilaisia ilmiöitä ja toiminta-areenoja, missä tämä työ toimii ja missä tätä osaamista eniten tarvitaan. Sitten meidän piti löytää keinoja sosiaalityön tavoitteellisuuden ja vaikuttavuuden näkyväksi tekemiseen ja todentamiseen siellä arjen perustyössä. Ja sitten tähän liittyy tietysti nämä erilaiset osaamistarpeet, että millaisia ne on ja miten tätä osaamista voitaisiin kehittää. Sitten yksi on nämä konkreettiset sosiaalityön eri kumppaneiden väliset asiakasohjauksen toimintamallit ja palveluketjut, että miten niitä voitaisiin parantaa. Ja tämähän on tullut tässä meidän kokeilussa vahvasti esille ne haasteet ja ratkaisujakin löydetty. Ja sitten tietysti, kun sosiaalityöstä puhutaan, niin on nämä paljon palveluja tarvitsevien asemat. Sehän on tämä johtotähti tässä. Tässä tämä tehtävä on. Ja tavallaan tätä haastetta lisäsi vielä se, että meidän piti tehdä sosiaalityölle visio, tiekartta ja konkreettiset toimenpiteet, kaikki kolme. Ja tämä mun esitys nyt tässä, niin kun tämä liittyy siihen tiekarttaan, eli semmoiseen strategisempaan tasoon, että meillä on siellä lukuisa joukko konkreettisia toimenpideohjelmia siellä varsinaisessa raportissa, mutta tässä niitä ei pysty sillä tasolla tuomaan esiin. Ja tämä menee sillä tavalla tämä työ, että se varsinainen laaja loppuraportti, mikä nyt tulee olemaan joku 60 sivua, niin me on puhuttu, että se on ammattilaisraportti, että se on niin kuin kenttää kiinnostava ja siinä on perusteltu asioita. Sen lisäksi toi ministeriö halusi, että me tehdään tämmöinen tiekarttapaperi, joka on 2-3 sivua, jossa on niin kuin yleisellä tasolla näitä, että mihin sosiaalityö tarvitaan ja nämä pääehdotukset sitten. Ja sitä käytetään sitten, niin kuin, sitten sen perustelemiseen, että miksi tätä työtä kannattaa resurssoida. Ja mennään vaan nyt sitten eteenpäin. Ja ensinnäkin tämä visio, niin tämmöinen tämä nyt on. Ja en mä tätä sanasta sanaa lue, mä käyn tämän pääpiirteissä läpi, eli me ajateltiin, että tulevaisuuden sosiaalityö toimii mahdollisimman lähellä ihmisen elämänpiiriä ja se työ on matalalla kynnyksellä tavoitettavaa lähipalvelua, jolle ominaista kasvokkainen vuorovaikutus, mutta myöskin kun ajatellaan pitkiä yhteyksiä näin, niin myöskin etäyhteyksiin tapahtuva vuorovaikutus ja että se työ tapahtuu yhteisöllisin periaattein ja siinä on tämä yhteiskunnallinen näkökulma, viittaa rakenteelliseen sosiaalityöhön. Ja keskeistä tässä työssä on ymmärrys paikallisista, mutta myös globaaleista ilmiöistä, jotka erilaisista toimintaympäristöistä, jotka suuntaa tätä työtä. Ja sitten tämä toinen kappale kiinnittää huomiota siihen, että
että yhä enemmän täytyisi näitä sosiaalityön työmenetelmiä systematisoida ja tehdä niistä sellaisia, että ne on niin kuin kumppaneiden kanssa jaettavia menetelmällisiä kokonaisuuksia, jossa tämä vaikuttavuus huomioidaan. Ja on tärkeää tämmöistä sosiaalityön monialaista menetelmällisyyttä. Ja tuodaan esille se, että sosiaalityö on erityistä asiantuntijuutta vaativa ala, joka rakentuu vahvasti myös ammattieettisten periaatteiden varaan. Ja kolmas kappale kiinnittää huomiota siihen, että sosiaalityön täytyy olla osa tulevaisuuden sosiaaliturvaa, jossa se kantaa vastuuta ja osallisuuden edellytyksistä kaikille. Ja viimeinen lause viittaa siihen, että sosiaalityö, tai tavallaan että kun erilaiset palvelukäsitykset muuttuu, ehkä tapahtuu yhä enemmän yksityistämistä ja erilaisia trendejä tässä, niin tavallaan sosiaalityö ei voi olla sitä kautta sidottu millään tavalla niin kuin, tai kovinkaan vahvasti niin kuin rakenteisiin, vaan sosiaalityön pitää pystyä toimimaan erilaisissa organisaatioissa ja rakenteissa. Tämä viimeinen lause meidän pitää vielä muokata paremmaksi, mutta kuitenkin se ajatus siitä, että nykyisin ei ehkä ole viisasta sito niin kuin hallintorakenteisiin ja sektoreihin tätä työtä kokonaisuudessaan. Ja toi äskeinen viittasi myöskin siihen, mistä Liisa Heinämäki teille puhui aamupäivällä, että kun on tämä sosiaaliturvan kokonaisuudistus, niin katsottiin viisaaksi sitoa sosiaalityötä joiltain kulmilta myöskin tähän työhön. Ja mä en ollut paikalla aamupäivällä, että esittelikö Liisa nämä peruspilarit. Mutta me juteltiin STM:n kanssa, että on viisasta nyt sitten jotenkin muotoilla tämä sosiaalityö näihin toimihankkeen viiteen peruspilariin. Ja tässä se on tehty sitten sillä tavalla, tämä huolenpidon periaate, että sosiaalityö on elämäntilanteesta lähtevä auttamistyötä, joka vastaa vahvasti perustuslain mukaiseen huolenpidon velvoitteeseen ja kohdataan tukea ennen tarvitseville. Ja sitten on tämä osallisuus ja merkityksellisyys, että sosiaalityö tukee vaikuttaviin työmenetelmiin osallisuuden, merkityksellisyyden ja aktiivisen osallisuuden ja oppimisen toteutumista ihmisten arjessa. Lisäten yhteenkuuluvuutta yhteiskunnassa ja turvallisuutta ja hyvinvointia ja terveyttä. Tämmöisiä laajoja hyviä asioita. Kolmantena oikeudet ja velvollisuudet tarkoittaa sitä, että sosiaalityö auttaa löytämään ihmisiä löytämään oman paikkansa yhteiskunnassa ja ottaa huomioon heidät oikeutensa ja velvollisuutensa yhteiskunnan jäseninä. Sitten neljäntenä on palvelut ja etuudet. Sosiaalityö huolehtii osaltaan asiakkaan tarvitseman tuen palvelujen etuuksien yhteen nivomisesta siten, että ihminen pystyy etenemään kohti tavoitteitaan. Tai että hänen ja hänen perheensä elämäntilanteen kokonaisuus tulee huomioiduksi. Ja sitten tämä viimeinen on selkeä kokonaisuus, eli ajatus se, että miten tämä tulevaisuuden sosiaalityö voi olla selkeä osa sosiaali- ja terveydenhuoltoa ja miten työtoimintakykyä ja sekä työllisyyttäkin tuetaan niin kuin eri palveluissa. Ja se tuodaan vielä esille tämä paikallisyhteisöjen tuntemus ja arjen ilmiöt ja kuitenkin se, että kysymys on lopulta köyhyyden ja eriarvoisuuden niin kuin, vähentämistyöstä. Eli tällä tavalla nämä on jumpattu tämä sosiaalityö niin kuin näihin toimihankkeen peruspilareihin, koska meillä on iso tarve, niin kuin Elina sanoi, että niin kuin perustellaan myöskin sosiaalityön tarvetta, paikkaa ja jopa olemassaoloa. Ja jotenkin hän puhui sitten, että myöskin STM:ssä voi olla, että jos niin kuin lähdetään vahvasti menemään sosiaalityö edellä, niin se tulkitaan tämmöiseksi profession puolustamisprojektiksi, että se sitten voi kohdata vastustusta. Niin tässä on muotoiltu tämä sillä tavalla, että tämä voisi olla yleispätevä perustelu siihen, miksi työtä tarvitaan. Siellä varsinaisessa raportissa on sitten, onkohan 13 kohtaa, semmoinen lista, missä on niin kuin tarkemmin perusteltu sitten näitä asioita. Sitten jos meidän työ pitäisi esittää yhdellä dialla ja yhdellä kuvalla, niin se olisi tässä. Eli me jaettiin tämä tiekartta neljään tämmöiseen pääteemaan, ja siinä on toimenpidesuosituksia. Mun seuraavat diat on sitten neljä diaa niin näistä osa-alueista. Ja ensimmäinen on semmoinen kuin osaava ja vaikuttava sosiaalityö. Se liittyy sellaisiin asioihin, että miten tämä osaaminen ja osaamisen johtaminen saadaan ihan prioriteetiksi. Täällä on tässä taustalla semmoinen asia, että tavallaan mikä tässä kuulemisissa tuli, kun me kierrettiin ympäri Suomea, tuli esille se, että monesti niin kuin organisaatioita, niin kuin tehdään organisaatio-uudistus, uudistaa hallinnollisia rakenteita, sitten kun sitä on tehty,
sen jälkeen uudistetaan prosesseja erilaisia, tehdään monimutkaisiakin kuvauksia palveluprosesseista. Sitten kun tämä työ on saatu tehtyä lukuisissa työryhmissä, tulee taas organisaatiouudistus. Ja koskaan ei päästä siihen, että aletaan miettiä, miten osaamista kehitetään. Ja osaaminenhan on se, ja se, mikä liittyy käytännön työhön, niin se, mikä tuottaa ne hyvinvointivaikutukset. Tämä on kärjistetty esimerkki, mutta aika graavisti tämä tuotiin esille. Niin tavallaan me haluttiin nostaa tämä osaaminen niin kuin tämmöiseksi yhdeksi pääteemaksi tässä työssä. Ja siihen liittyy tietysti, niin kuin tässä hankkeessa tai meidän kokeilussakin on, niin tämä vaikuttavuus. Ja ei pelkästään se, että mikä meidän sosiaalityön tai sosiaaliohjauksen vaikuttavuus, vaan se, miten tämä vaikuttavuus saadaan tämmöistä palvelutoimintaa läpäiseväksi rakenteeksi ja periaatteeksi. Tähän liittyy kolmantena se, että täytyy niin kuin tukea tai varmistaa se, että meillä on niin kuin tutkimus- ja kehittämis-innovaatiotoimintaa perusteena ja miten se nivoutuu käytännön työhön. Tämä on tämä kokonaisuus. Toinen on tämmöinen kuin kumppanuuksia rakentava sosiaalityö. No aluksi meillä oli tässä ympyrässä semmoinen kuin monialainen yhteistyö tai tämmöinen, että siitä se hyvin nopeasti sitten täsmenty tämän tyyppiseksi, mikä tässä. Ja siihen liittyy niin kuin ennen kaikkea se, että miten taataan käyttö- ja elämäntilannelähtöiset palvelut sosiaali- ja terveydenhuollossa, viittaa siihen edesmenneeseen sote-uudistukseen, siihen yhteyteen. Sitten toinen on tässä, että miten luodaan niin kuin toimiva tämmöinen Kela- ja työvoimapalveluyhteistyö ja just nämä asiakasprosessit ja näin. Asiakasohjaus- ja palveluprosessit ja sitten myöskin järjestöyhteistyön, miten se saadaan voimavaraksi. Ja nyt näyttää siltä, että niin kuin järjestöjenkin palvelutoiminta, niin sitä, ne tulee yhä niin kuin vankemmaksi ja yhtenäisemmäksi ja tulee yhtiöperustaa ja muuta. Et ehkä järjestökentästäkin tulee vahvempi palveluntuottaja, jolloin se on luonteva kumppani myös sosiaalityöhön. Ja sitten tässä on kolmantena kohtana on semmoinen kuin ilmiölähtöinen ja yhteiskunnassa vaikuttava sosiaalityö. Eli ajatuksena se, että sosiaalityössä tietysti kohdataan niin kuin erilaisia ilmiöitä, niin kuin tiedämme, mutta kohdataan myös uusia ilmiöitä ja tulossa olevia ilmiöitä. Ja monesti niitä kohdataan ensimmäisenä juuri sosiaalityössä. Jos ajatellaan vaikka niin kuin paikallisia asioita ja tapahtumista tai ilmiöitä, niin esimerkiksi jotain päihteiden käytön ilmiöitä ja näin, ne voi tulla niin kuin hyvin yllättävinä ja uusina asioina palvelujärjestelmällä. Ja sosiaalityön luovuudella on paljon tekemistä siinä, miten sitä saadaan ratkottua. Toki sosiaalityö on aina ollut tekemisissä ilmiöiden kanssa olemassaolonsa ajan. Ja osittain sosiaalityötä on myöskin organisoitu ilmiölähtöisestikin, mutta ehkä pääosin kuitenkin tämä ikä- ja väestöryhmäperustaisesti. Mutta että on tärkeää tämä ilmiötkin niin kuin huomioida sitten yhtenä niin kuin sosiaalityön niin kuin osaamisen alueena, mutta ehkä myöskin organisoimisen asiana. Ja sitten tavallaan näyttää siltä, että tämmöiset globaalit ja ylirajaiset ilmiöt myöskin niin tulee yhä vahvemmiksi esimerkiksi ilmastonmuutoksen myötä tai väestö- tai muuttoliikkeen pakolaisuuden myötä voi tulla ilmiöitä, joihin joudutaan nopeastikin vastaamaan, sitten, joka yllättää palvelujärjestelmän. Tämäkin sitten näkyy sosiaalityössä. Ja tässä on tietysti nostettava esille rakenteellinen sosiaalityö ja miten se vakiinnutetaan työmuodoksi. Ja siitä on sitten tarkempia esityksiä sitten raportissa ja sitten että kohta tuossa diassakin. Ja sitten tuossa on neljäntenä tämmöinen kuin osallistuva ja valtaistava sosiaalityö sattuu ehkä nyt tähän tämän päivän teemaan. Eli tarkoittaa sitä, että sosiaalityötä asiakkaan kanssa yhteisiin tavoittein. Siihen liittyy sitten ajatus se, että miten sosiaalityö on asiakkaiden oikeuksia ajavaa työtä, tämmöiset advocacy ja empowerment-tyyppiset meille tutut työotteet. Ja myöskin liittyy sitten tähän yhteiskehittäjyyteen, asiakasraateihin ja tämän tyyppisiä asioita, että miten ne voi olla voimavara. Ja ennen kaikkea se, että sosiaalityö on turvattava lähipalveluna. Ja tämä on sitten se kokonaisuus, mihin tämä meidän työ rakentuu. Ja meidän eteenpäin, ellei tässä kohtaa kysymyksiä. Niin tässä on näitä sitten jo tehty niin kuin tavallaan tämmöisen yleisiksi niin kuin toimenpideehdotuksiksi näitä asioita, mitä tuossa ympyräkuviossa oli, niin näistä vaikuttavista työmenetelmistä. Että on aika iso tarve jotenkin kehittää niitä systematisoidummiksi ja ehkä semmoista niin kuin geneeristä pohjaa näille menetelmille, joilla voidaan vastata sitten erilaisiin asioihin. Ja ajatus on se, että ne ei niin kuin sido sitä tekemisen tapaa, vaan että sit, niin on sitten sovellettavia sitten paikallisesti tai asiakaskohtaisestikin. Mutta
nämä olisi ehkä hyvä huomioida niin kuin erilaisilla toiminta-areenalla, kun mietitään just näitä palvelukokonaisuuksia, palveluketjuja sitten, että miten nämä saisivat siihen yhteyteen ja näkyväksi tavallaan. Ja juuri tämä paljon palveluja tarvitsevien kohdalla tämä on hirveän tärkeä asia. Ja se, että niin kuin tämän tyyppisiä geneerisiä niin kuin tämmöisiä menetelmäkokonaisuuksia voitaisiin muodostaa, niin sosiaalityö täytyy ajatella sitten esimerkiksi neljänä isona laajana orientaationa, jossa tätä työtä kehitetään. Eli sen sijaan, että meillä on, mietitään sosiaalityön kehittämistä 30 erilaisena menetelmänä, joita ehkä satunnaisesti yliopistossa opetetaan, niin voisi olla järkevää, että sosiaalityö ymmärrettäisiin vaikkapa niin, että on tämmöinen varhainen tuki, on puhuttu joskus ennaltaehkäisystä, niin kuin tämmöinen varhainen tuki hyvinvoinnin edistämisen tämmöisen sosiaalisena investointeina. Ja sitten toiseksi olisi tämmöinen yksilökohtainen tehostettu sosiaalityö, kuntouttava sosiaalityö, mistä eilen kuultiin Katjan ja kumppaneiden hyvä esimerkki. Sitten olisi yhteisösosiaalityö ja sitten neljäntenä rakenteellinen sosiaalityö. Ja että näiden sisällä voisi sitten tätä yleisempää menetelmällistä osaamista kehittyä, niin tämä olisi ehkä ideaali sitten. Ja sitten kolmantena se, että sosiaalityössä tulee selkeyttää vaikuttavuuden seurantaa ja on otettava käyttöön sosiaalityöhön sopivat vaikuttavuutta, hyvinvointi- ja toimintakykyarvioivat mittarit. Tätä työtä on paljon tehty ja tämä avainmittari on yksi esimerkki tällaisesta. Ja että näiden mittarien pitäisi eritellä työskentelyn tavoitteet, käytetyt menetelmät, huomioida nämä, niin kuin tiedämme, elinolosuhteet ja tämä työskentelyssä saavutettu muutos. Ja tärkeää on myöskin, että arviointi lisää tämän sosiaalityön vastavuoroisuutta asiakkaiden kanssa. Ja se tosiasia, että nämä mittarit tulee integroida asiakastietojärjestelmiin, niin kuin avaimen osalta on tehty. Ja tämä vaikuttavuus on tämmöinen laaja palveluilla pääsevä periaate. Neljäs asia on se, että tätä sosiaalityön osaamista tulee tukea tutkimuksen, tutkivan kehittämisen, innovaatiotoiminnan ja myöskin osaamisen johtamisen avulla. Ja on tärkeää, että tämä ammattilaisten ja asiantuntijoiden työ on riittävän autonomista ja motivoivaa, liittyy työhyvinvointiin niin kuin tältä kulmalta. Ja jotenkin isoja puutteita ollaan havaittu siinä, että miten sosiaalityössä ei ole niin kuin uralla etenemisen mahdollisuuksia juurikaan niin kuin omassa organisaatiossa. Että jos haluaa opiskella lisää ja vaikka väitellä, niin ehkä sitten niitä uramahdollisuuksia ei ole ehkä sitten siinä omassa organisaatiossa, toisin kuin esimerkiksi sitten terveydenhuollon alalla, jossa sitten paremminkin sitten kannustetaan esimerkiksi väitöskirjojen tekoon ja jatkokouluttautumiseen, ja sitten se ura voi kehittyä siinä omassa organisaatiossa. Tässä on niin kuin tämä osaamisen osio. Ja sitten toisena tulee tämä kumppanuuksia luova sosiaalityö. Niin tässä on pääajatuksena se, että kun viitataan tähän sote-kuvioon, että meillähän muuttui vähän maali tässä kesken kaiken, kun tämä sote kaatui. Mutta asia on sama, eli sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut on tuotettava käyttäjän elämän tilanne lähtöisesti. Ja tähän liittyy semmoisia asioita, että tämmöistä poisohjaamisen kulttuurista on luovuttava, ja että asiakkaan on saatava tarvittaessa akuuttia apu tilanteessa, jossa hänet ensimmäisen kerran kohdataan, tai missä se on järkevintä sen asiakkaan tilanteen kannalta. Se apu antaa ja tai ohjaus tai näin päin pois. Ja on tärkeää, että tämä sosiaalityön osaamista on näissä sosiaali- ja terveydenhuollon moniammatillisissa tiimeissä. Ja sitten myöskin semmoinen, että miten tämä sosiaalityön osaamista voidaan hyödyntää paremmin tässä erikoissairaanhoidon alalla, niin täytyisi selkiyttää. Ja toiseksi on sitten tämä meillekin aika tuttu juttu, että miten tähän Kela-yhteistyöhön olisi rakennettava niin kuin menettelytavat, joilla voidaan ehkäistä etuuksien viivästymistä ja etuuksien palvelujen väliin putoamista. Ja tässähän liittyy Kelan ja sosiaalityön roolien selkiyttämiseen ja asiakasohjauksen periaatteisiin ja tähän e-totuasiaan ja niin päin pois. Ja kolmantena on vähän sama asia tuon työhallinnon palvelujen kanssa. Miten sosiaalityön rooli siellä voisi lisätä tämmöisen niin kuin osallisuutta edistävänä ja ennen kaikkea tämmöisiä kannustavia työtapoja käyttävänä toimijana. Ja tavallaan sekin, että eilen tuli jo esille tämä, että mitä korkeampi työllisyystavoite yhteiskunnalla on, niin sitä merkittävämpi rooli on sosiaalityöllä ja toimintakyvyn tukemisella. Että se
se niin kuin perustelee aika selkeästi niin kuin sosiaalityön ja tämmöisen monialaisen yhteistyön niin kuin merkitystä ja että se vaikuttavuutta. Että jos sitä ei ole, niin ei me saada sitä työllisyysastetta enää helposti nostettua. Sitten neljäntenä on se, että miten monella alalla sosiaalityötä ja areenalla tehdään, niin tavallaan tässäkin on tämmöinen listaus, että vähän haasteellistakin, että sosiaalityön osaamista pitäisi olla tietysti sosiaalihuollon eri alueilla, terveydenhuollossa, mielenterveystyössä, kuntoutuksessa, työterveyshuollossa, päihdetyössä, lapsiperheiden kanssa tehtävässä työssä, vammaistyössä, vanhustyössä, kouluissa, ammattioppilaitoksissa, maahanmuuttajien kanssa tehtävässä työssä, rikosseuraamistyössä ja poliisi- ja puolustusvoimien työssä, ja sitten on erilaisia yksityisiäkin organisaatioita. Ja nyt kun tavallaan miettii, että miten kuitenkin aika vähän meitä Suomessa sosiaalityöntekijöitä on, niin on aika haastava yhtälö saada sitten tavallaan se osaaminen niin kuin näkymään, ja että sitä tarvitaan kaikissa näissä, että miten se järjestetään. Jos me hajaannutaan, kun kauheasti kannustetaan tämmöisen kumppanuuteen ja jalkautumiseen, hyvä asia tietysti, mutta jos sitä tehdään niin kuin perusteellisesti, niin onko siinä se riski sitten, että sosiaalityön kotipesä menetetään. Ja tavallaan ammatti-identiteetti menetetään ja sitten tavallaan osaamisen karttuminen, se mahdollisuus siihen osaamisen karttumiseen menetetään. Niin tätä sitten on jollakin tavalla koetettu myöskin ratkoa siinä raportissa sitten ehdotuksiin, että miten tämä voisi olla mahdollista. Ja sitten juuri viittasin jo tuohon järjestöyhteistyöhön, että miten se vakiinnutetaan sosiaalityön kumppaniksi, ehkä tuo osaksi ei ole ihan hyvä sana. Ja aika paljonhan on sitten tämmöisiä paikallisia luoviakin kumppanuuksia, joihin kannattaa tarttua, että saadaan sitä asioita eteenpäin vietyä ja kohennettua sitä hyvinvointia. Ja neljäs ja viimeinen näitä isoja kokonaisuuksia on tämä ilmiölähtöinen yhteiskunnassa vaikuttava sosiaalityö. Et puhuinkin tuossa jo äsken ympyrän yhteydessä sitä, että ilmiölähtöisyys tarkoittaa myös sitä, että vältetään niin kuin tämmöistä ongelmalähtöistä asioiden käsittelyä. Ja ehkä tämmöinen sosiaalityön tutkivakin ote sitten auttaisi niin kuin löytämään näiden ongelmien juurisyitä, joihin koetettaisiin vaikuttaa. Liittyy hyvin myöskin tämmöiseen rakenteelliseen sosiaalityöhön. Ja ajatuskin vähän katoaa, mutta tulee varmaan kohta takaisin. Mutta sitten täytyy huomioida, että nämä ilmiöt on ajassa muuttuvia, jolloin on tärkeää katsoa, että näitä ilmiöitä ei pilkota asiakasprosessi eri vaiheisiin eri palveluntuottajille. Eli tavallaan kun heti kun jos saadaan kiinni siitä ajatuksesta, ja tuntuu, että nämä ilmiölähtöisyys on myöskin jollakin tavalla nyt pinnalla, niin siinä voidaan ajautua samanlaiseen vaaraan kuin aikaisemmin, että se jaetaan sektoreittain. Ja sitten me ollaan samassa niin kuin tilanteessa kuin aikaisemminkin, että katsellaan siiloista käsin niitä asioita. Eli tässä on ehkä tämä sosiaalityön vahvuus tulee esille tämmöisenä kokonaisvaltaisena työotteena. Ja ehkä se, että sosiaalityö työskentelee niin kuin ihmisten arkielämän tämmöisen jakamattoman kokonaisuuden parissa, mikä ehkä niin kuin muilla palveluntuottajilla on mahdollista toimia, niin tätä me on haluttu tässä nostaa esille, että sosiaalityön erityisyys on siinä yleisyydessä itse asiassa. Ja tämä rakenteellinen sosiaalityö, niin ollaan nähty, että tämä pitäisi vakiinnuttaa jatkuvasti käytössä olevaksi toimintamuodoksi, ja se olisi osa kaikkien sosiaalityöntekijöiden työtä. Toki voi olla, että, ja on hienoakin, että jos joku pystyisi siihen koko päivätoimisesti tekemään sitä, isommissa kunnissa voi ollakin mahdollista, mutta siinä joka tapauksessa täytyisi olla osa jokaisen työntekijän työkalupakkia, ja tavallaan tärkeää, että tunnistetaan niin kuin ajalle tyypillisiä ja paikallisia ilmiöitä ja asioita ja palvelutarpeita. Ja sitten meidän täytyy luoda toimintakäytännöt, mitkä mahdollistaa tämän rakenteellisen työn tekemisen, esimerkiksi sosiaalisen raportoinnin avulla, että miten voidaan sitä tietoa viedä päätöksentekoon ja tavallaan sitä kautta niin kuin rakentaa niin kuin ehkä osallistavampaa yhteiskuntaa. Ja sitten tässä niin kuin havahduttiin myöskin siihen, että mihin hävisi esimerkiksi SVA, eli sosiaalisten vaikutusten arviointi, että siihenkin menetelmäkäsikirjat tehtiin ja näin, sitä ennen oli tämä ympäristövaikutusten arviointi, ja taisi olla niinkin, että sosiaalisten vaikutusten arvioinnin jälkeen tuli IVA, eli ihmisten, oliko se vaikutusten arviointi, ja sitten tämä asia hävisi jotenkin. Että näitä voisi ehkä vielä kaivella esiin, että tämmöisen sosiaalisen raportoinnin laajempana niin kuin työmuotona tuodaan sitä esille kyllä.
Ja sitten se, että nämä globaalit ja ylirajaiset ilmiöt niin täytyy huomioida ihan sosiaalityön osaamisalueenakin. Ja et voi liittyä tosiaan niin kuin sotiin tai konflikteihin liittyvään pakolaisuuteen. Ja taikka sitten, jos ajattelee tosi pitkää aikajanaa, niin voi olla, että ilmastonmuutos aiheuttaa sen, että joillain alueilla maapallolla noin elinolosuhteet kapeutuu niin, että se heijastelee niin kuin meihinkin sitten joko muuttoliikkeenä tai sitten tämmöisenä, ihan tämmöisenä ekologisina asioina. Että tätä on myöskin nostettu näitä ilmastoasioita sosiaalipolitiikassa esille. Paula Saikkonen, vahva henkilö, tässä on ollut meiltä THL:stä ja näin. Ja tavallaan ympäristön kestävyys liittyy myöskin sosiaaliseen kestävyyteen sitä kautta, ettei nämä erillisiä asioita ole. Tässä oli nämä neljä isoa kuvaa tavallaan, minkä sisällä meillä tulee nämä toimenpidesuositukset olemaan. Ja meillä on niin kuin aikamoinen määrä semmoisia alalukuja, että ihan vammaissosiaalityö, maahanmuuttososiaalityö ja päihde- ja mielenterveystyö ja kaikki. Lista on pitkä, mitä kaikkea siinä huomioida. Tämä oli tämmöinen yleisen tason tarkastelu tässä. Ja eipä niin, olihan täällä vielä osallistava ja valtaistava sosiaalityö sekoilen. Niin tuossa ehkä on semmoinen ajatus taustalla, että osallisuus täytyy nähdä sosiaalisena, toimintakyvyllisenä ja taloudellisena hyvinvointina. Ja niin kuin tässä meidänkin kokeilussa, niin että nämä osallisuuden esteet tulee tunnistaa ja purkaa. Ja johtaa siihen, että asiakaskohtainen työ tarvitsee tuekseen myöskin nämä yhteisölliset ja rakenteelliset orientaatiot. Ja on tärkeää, että me pystytään lisäämään näiden osallisten asiantuntemusta. Niin kuin eilen oli Matti täällä, että nyt enää olla, niin oli hieno kuulla hänen ajatuksia niin kuin elämästään ja sosiaalityöstä, että ehkä niin kuin tämän tyyppiselle on tarve. Ja tavallaan siitä saadaan tietoa ja ihan tämmöistä arviointitietoakin, mitä voidaan hyödyntää sit sitä palveluiden tuottamisessa. Ja ehkä tämän tyyppinen tieto auttaa myöskin niin kuin monialaista niin kuin tämmöistä palvelukonseptia niin kuin tavallaan näkemään sen työn fokuksen paremmin. Ja juurikin siitä tullaan siihen, että tämmöisellä yhteiskehittämisellä voidaan sitten hyödyntää, tai sitä tulisi hyödyntää enemmän palvelujen suunnittelussa ja myöskin sosiaalityön menetelmäkehittelyissä, että jotenkin ehkä tämä sosiaalityönkin menetelmäkehittely on tapahtunut aika paljon niin kuin osallisesti ja asiakkaista irrallaan. Ja ehkäpä liian akateemisestikin sitten yliopistoissa ja tutkimuslaitoksissa. Että ehkä tässä niin kuin on sitten peiliin katsomisen paikkaakin. Ja täytyy muistaa se, että sosiaalityö on aina asiakkaiden etuja ja oikeuksia ajavaa työtä myöskin. Ja esimerkiksi että juuri asiakasraadeilla ja muilla vertaistukea antavilla tahoilla, kokemusasiantuntijoilla, kehittäjillä, asiakkailla näin, niin voisi olla tämmöinen laajempi, ihan systemaattisempi verkosto. Silloin me saataisiin sitä paremmin tätä tietoutta esille, mutta siinä on tietysti vaarana se, että me riistetään heitä. Silloin täytyy jo tehdä sillä tavalla suunnitella tätä, että niin näiden osallisten niin tiedon ja kokemuksen hyödyntäminen on niin kestävällä pohjalla. Että täytyy miettiä sit ehkä työnohjauksellisia kuvioita siihen ja myöskin ihan selkeästi palkkioita, että sehän alkaa muistuttaa työtä. Ja siitä ei saa sitten tämmöistä vapaaehtoisesta toiminnasta ei saa tulla kuitenkaan sitten työtä, jos siitä ei saa niin palkkaa. Että tästä me on lähdetty. Ja sitten vielä tämä matalan kynnyksen lähipalvelujuttu, että se on hirveän tärkeä asia ja sen tulee perustua tämmöiseen aluepohjaiseen yhteisölliseen lähestymistapaan. Ja kovin kovastihan nämä tuntuu, nämä palvelut ja organisaatiot kehittyvät just toiseen suuntaan, mutta että täytyy vähän niin kuin vastavoimaa jo ehkä alkaa avaamaan siihen, että miten tämä paikallisuus ja aluetuntemus ja lähityö voidaan sitten turvata. Ja tavallaan nyt kun väistämättä nämä digitaaliset palvelut kehittyy, ne on hyvä asia ja huono asia, niin siinä täytyy huomioida kuitenkin näiden palvelujen tarpeen mukainen niin kuin saatavuus ja kaikkien ihmisten mahdollisuudet käyttää näitä palveluja, niin kuin äskenkin tuossa syödessä juteltiin, että voi jäädä tosi yksin tuonne Lapin perukoille, jos ei ole näitä välineitä eikä osaamista käyttää tai näin päin pois. Ei ole palveluja 100 kilometriin, että ei tässä voi tämmöisen digitaalisuuden kelkkaan täysin hypätä, vaikka me tulevaisuuteen tässä työssä koitetaankin katsoa, mutta että nämä kaksi, molempi parempi. Ja nyt nämä on käyty, nämä neljä. Niin mulla on viimeinen dia niin kuin tähän
vähän tähän luento-osuuteen sitten. Ja yksi meidän tehtävä oli kehittää jotakin suuntaviivoja tämmöiselle valtakunnalliselle aikuisten parissa tehtävälle sosiaalityölle. Niin me on visioitu sitä tällä tavalla, että tämän meidän työn jälkeen ja proosos ja isososin ja tämän meidän kuntouttavan kokeilun jälkeen, niin tämän sosiaalityötä pitäisi edelleen kuitenkin uudistaa ja konkretisoida. Ja me ehdotetaan, että se tapahtuisi tämmöisessä valtakunnallisessa kehittämisohjelmassa, mikä voisi olla tämmöinen kärkihanketyyppinen, mutta jatkossa ei puhuta enää kuulemma kärkihankkeen nimillä, niin me puhutaan sitten valtakunnallisesta kehittämisohjelmasta. Ja parhaiten se tapahtuu pilottien avulla, jossa niinku tämä sosiaalityön paikat ja roolit sit uudistuvassa sosiaaliturvassa huomioidaan tästä, niinku tähän toimihankkeen tyyppisessä jutussa. Et se huomioidaan toiseksi myöskin palvelujärjestelmässä, mutta mikä tärkeintä, paikallisissa toimintaympäristöissä. Ja me on ajateltu, että nämä pilotit voisivat olla niinku alueellisesti kuitenkin, nämä pitäisi olla aika laajoja, että ehkä yksi kunta ei riitä, vaan tarvitsee olla useita kuntia, että saadaan niinku semmoista jämeryyttä siihen. Ja soveltavin osin nämä tulee niin kuin sitoa nämä hankkeen tavoitteet tähän sosiaaliturvan kokonaisuudistukseen. Ennen kaikkea niin kuin näiden, myöskin sitten, näiden palvelujen yhteensovittamisen ajatuksella ja myöskin se, täytyyhän nämä kokeilut ja palvelut resurssoida, niin siinäkin mielessä nämä palvelujen etuuden yhtäaikainen huomioiminen on tärkeää. Ja on tärkeää nähdä tässä kehittämistyössä se, että nämä uudistuvat sosiaalityön palvelut, niin ne toteuttaa yhtä aikaa niin kuin tämmöistä osallisuuden, osaamisen, toimintakyvyn ja työllisyyden tavoitteita, että näitä ei välttämättä kannata katsoa erillisinä asioina. Ja ehkä tuo osaaminen tuli meillä nyt ihan viime takamutkalla mukaan tässä, niin tavallaan, että ei varmaan riitä, että on osallisuutta, on toimintakykyä, on työllisyyttä, että varmaan täytyy sitä osaamista myöskin olla siellä niillä meidän autettavilla, ja sitä on heillä ja näin, että siinä pitää myöskin tukea ja se täytyy huomioida sitten osatekijänä, että se on selkeä resurssi, että ei sitä kannata hukata. Et oikeastaan tässä on nämä isot suuntaviivat tälle meidän työlle. Niin onko nyt kellään kommentteja? Miten tämä tuntuu, että tämä istuu siihen kokemukseen, mikä teillä on? Oliko sulla, että sä et ole nyt vielä sitä yhtä diaa näyttänyt? Joo, mä jätän sitten viimeisen diaan ja tämän sitten yhden konkreettisen dian, niin se toimii tämän meidän ryhmätyön niin kuin pohjana tai virityksenä. Että sitten tulee vähän tarkempia juttuja, mutta onko se yleisiä kommentteja? Syvä hiljaisuus. Miten tämä pitää tulkita? Me ollaan ihan metsässä tai me ollaan älyttömän oikeassa.